Missä päin? Miltä tuntuu? Sykkiikö munissa? Ei syki enää. Okei. Onnellinen hirveampuja. Kyllä, joo. Eikä me oltiin varmaan autossa silloin. Eikä Tomi mitään saa tehdä. Nythän ostaa viinoa. Kyllä jos ei tälle elukalle mene. Lähet hakemaan viinaa nytte. Ei sillä ole kuin yhdet sarvet, mutta piikki. Piikki. Ja koko on, voi sanoa niin, että nyt on tämmönen ekstra varma. Täytyy hokea kohdata. Ei ollut elossa. Ja ajattelin niin, että kun koira pyöri tässä näin, niin vähän tuskaa on joka tapauksessa katsottava ja tuolta noin mehtään pitkin ja sitä ei Mutta kun se, mä näin kun mä ammuin sitä, niin se otti ne sivuaskeleet. Se merkki, että se niinku osui. Mutta verta ei löytynyt siitä. Siitä yhtään mistään. Heti rupes elvistely. kyllä se, jos on pienintäkin aihetta, niin se on yritettävä niin. Hyvä! Kyllä se Hyvä poika, hyvä! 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 Hyvä mies, siinä se on! Siinä se on, ankara silleen. Mutta koira ei ollut kovin paljon jäljessä. Oikeesti. Ei ollutkaan. Se oli tosi lähellä. Sehän kierti koko ajan tässä rinkiä, se ehti reikään. Siinä se on, hyvä mies! Hyvä mies!